Pekka harjoittelee. No et. Tuon mustikasti täynnä. Se on Pekka vaikeen näköinen. On vähän vaikea. No niin, nyt Mene lähtee nyt. kiipeämään. Päässyt sinne ilman Ei Peksi, ei se olla niin vaikka kuin boksereiden kuin vaivoja. Keijala on niin Keilajaa taas, kuka hyppänyt se on kyllä vetänyt. Hop, Pekka, se on ponnistu pois. Ai vittu. Se uivi. Ei se on norppaa. Sai nahka kuulla vetää. Ei vaan nähti ihan vittu. Ei vittu. Mä kilpailen. Hei. Jääkö? Siinä on oikea norppua vielä. Ai vittu.